Kyllä mä jotenkin itse haluan kuitenkin uskoa siihen, että jos perustaa uuden bisneksen, niin se ensimmäinen euro, mikä tulee sisään, niin se on jo suuri steppi. Koska meinaa, että jotain on tapahtunut. Että joku on liikkunut jonnekin, että ollaan saatu se niin kuin käyntiin. Sitten kun itse sain ensimmäisen YouTube-palkkakuittini, niin se oli 2 euroa 18 senttiä kuukaudelta. Niin mä laskeskelin itse, että joo, about joku 200 euroa pitäisi tulla, mutta Suomessa pyöri sitten semmoiset maailman halvimmat mainokset. Niin niistä ei paljon sitten irronnut.